Niin kauan kuin Venäjän presidentti on Suomessa, että päästä tätä jätkää metriä kauemmas itsestä. Joku on perässä. Mä suoraan Suomeen. Mä en jätä sua tänne. Et sä millaiseen kuseen mä oon joutunut jotakin. Niin sun täytyy antaa poliisi hoitaa tää asia. Tämä. Paro! Kärppä on terroristi. Mä käyn vaan juttelemassa. Tappajan näköinen mies. Suomen TV ensi-illassa lauantaina ysiltä Subilla.